No niin, ja tervetuloa takaisin katsojat tähän kaikkien odottamaan sarjaan nimeltä Criminal Mastermind. Joo. Jos et tiedä mikä sarja on, niin me katsoa se eka osa, en jaksa alkaa vittu uudestaan selittää, että siinä näkyy alus kaikki nämä hommat. Niin tota joo, viimeksi tosiaan joo, spoiler alert, kustiin vittu lopussa, niin tota tästä sitten jatketaan siitä mihin jäätiin, niin joo, eikä siinä. Joo, ja tota viime, siinä ekas jaksossa, niin tota mä olin just herännyt, niin mulla oli vähän tota niin jo äänipainoksissa siinä, jota niin vähän kuulosti vittu väsyneet, niin mä koitan nyt tässä, etten kuulosta niin väsyneet. Joo, päivä, vai. Joo, Fleeka jobi eli se eka heisti, niin sehän meni ihan ongelmitta, mutta joo, sittenhän se vitun perseily alkoi samaan tien. Anteeksi. Tästä on reijättää ton koneen, mitä tapahtuu. No sitten me varmaan hävintää ois. Jäps. Laps. Jäps. Laps. Jäps. Sanotaan nyt, kun kone menee paskaksi keskeen lennoja ensi puolella. Ai. Joo, ja Prison Breakista kaksi ekkaa setupia läpi ja tota. Sitten kävi pikku läheltä, piti tilanne vähintään. Antaa kuvitella. No niin. Nyt jos ei, niin ei. No niin, lähti sun markkeriin sitten vittu. Ei, no way. Jossain tossa. Enää mene siihen lähelle, kun se pallaa. Eiku niin, saakin. No niin, kuvitella. Joo, ja sekin päästiin ja no sitten nähtiin miksi pituussa Jonne ei pitäisi laittaa lentokoneen rattiin, ei sitten vittu ikinä. Nosta nyt vittu! Käsit! Nosta nyt vittu! Vähän tämä on oikeesti, tämä on kyllä. Katsotaan sä jos tuotetaan sen turvotiin, niin me kuollaan käy. Ihan vitussiva. Jonne! Mitä tää on? Alo. Pöörää elää. Pikku. Mikä? Me pelattiin joskus Overwatchia. Jonne! Vittu! Jonne oikeesti pidä käteen, nyt mene sinne vittu checkpointtiin. No vähän käteen pitää vettä niinkin. Joo, no Prison Break saatiin läpi ja sitten on vuorosta Human Labs Raid ja no eka setupi nyt pikku ongelmia taas tietenkin matkas vittu. Heitään me yks TR-käs tonne Eemilin. No niin, ja se kuolee siihen. Eikä tässä tiimille mä käs TR-käs. Vähän coveria sinne. Farva Glanceri tosta. No niin, ihan vitun hyvää. Mikä vittu sua vaivaa? Miten se oli kompromiset? Kuka heittää TR-käs? Kuka heittää TR-käs? En ole. Ei vittu voi tilata, eiku. Noni, ampukas. Noni, vitun kiva. Kiva kun heitätte niitä TR-käsiä. Siis mitä vittua? Se tuli sitä nyt TR-käsistä nyt. Kuka se heitti? No sinä. En heittänyt, minä. Sä heitit sillä ihan alussa. Oli ei. Joo, no ekat kaksi tuppia läpi ja sitten kolmanteen. Me eihän vielä auta tähän vetteen paskaan. Ei, se on tosi hauska. Ei tosi hauska. Siis tuli huulottava hauska. Ja sieltä tulee perä. Hei perä, tönippä tuota ne vetteen sitten niin mun kampeen vetteen. Elää tänne. Tönit, viis. Jeps. En ole tässä sukupuolta, mutta oleta. No niin, ja Jonne jäi itseasiassa. On sillä oli mä vielä. Et vedä. En mä vielä väärittää. No et vielä ollenkaan. Vettiin jo. Jäps. No oli ihan vitu, kuka se oli? Jonne, mitä? Ei Jonne. Jumalauta. Jonne. Mä en edes vittu kikkailu mitään.
Mut miksi sä kuolit? No vittu, siinä oli joku saatana, mikä vitun nosturi onkaan, niin osuu siipi siihen. No niin, ihan oi vittu. Ei sitä näkynyt siinä. No voihan helvetti alusta ja totta niin joo. No Fleeka Jobi, mä en jaksanut ottaa klipille niitä edes tuota, että se vettiin läpi ja sitten Prison Break eka setuppi, niin no joo. No niin. Mikä homma? Haloo? Emil. Joo, jälleen kerran 2 setuppia läpi. Ja sitten tota niin tää Prison Breakin 3 setuppi, niin mä ja Perä ollaan siinä poliisitiimissä, niin se on ihan vitun perseestä se setuppi, koska kun mä jätän siinä poliisiautossa tai missään vaan autossa, niin se kumpi on niinku ei kuskin paikalla, eli pelikäytän paikalla, niin sillä lakaa se peli ihan vitusti aina, kun se auto on liikenteeseen. Tässä on yksi esimerkki siitä heti. Ajaepa sinne pohjoiseen. Mulla näkyy, että me ollaan vedessä, mutta jotain vaikkaa. Ei pidä paikkaa, mä en tiedä mitä sä. Mulla alkaa nää peli. Mä oon itekin vedessä. Miten sä tuolla oot? Ei. Poliisiauto on tässä. Tuu tänne. Mitä helvettiä? Peräkin vielä auton kyvissä. Mikä toi sun nettissä? Okei, perä PP pitää. Mitä? Joo, no sittenhän niitä setupia njäpsähteli siitä ja enää final heisti Prison Breakista. Miksi nää laskeudutta? Jonne! En mä laskeudu. No ei, vittua! Mitä no sinä, sä kuolit. Ei kuollu, Velum. Tuli, ei, äsken luki äsken, että Velum, ei kun Jonse died. Tää selviät rajan yksityistössä. Joo, Kusti, eikö se oli siinä? Miten muka? 0-20 lukkee tuolla. Sä kuolit. Joo, meikä ei jaksa näitä vitun paskaa. Tää meni aivan entiseksi. Sä oot ennen sitä siellä aavikolla. Mutta tää oli Jonnen eka kuseminen kuitenkin vastani. Kolme kertaa, Jonne, ei hyvänen aika. Pitäisikö sun niinku rauhoittua väliin? Pitäisikö sulla on vittu? Pitäis... No niin, mutta jos meikä ei ois kussu, niin joku ois voinut kusta mun jälkeen. Sä olet tyhmä jätkä, ei hyvänen aika. Mä pasko sut vittu, tuu in real life, niin vittu mä puhutan sut vittu. Vittu katsotaan vittu, no niin. No, Fleeka Jobi läpi, sitten Prison Breakista eka se tuppi läpi. Ja sitten Jonne tajua, että sillä on siltähän löytyy Batmobile, niin no tottahan helvetissä se haluaa sen eikä kurumaan, niin no, sehän meni ihan vituiksi sitten. Mä en tiedä mistä se on. Tuo on varmaan sarja. Se on missilekin. Voi olla, mutta se on Batmobiili silti. Mä ei kiinnosta mitkään. Ei sen nimiä Batmobiili. Ei helvetti, tähän meni perseilyt saman tien. Mä kerran boostamana sitten. Mitä pitää painaa? Tuu kyytiin! Mitä pitää painaa? Tuu Batmobiilella vettää heistä. Miks ei oo Batmobiili päällä? Saako se Batman puhua jotenkin? Vittu siitä autosta! No aina mä kerran boostan. Mä tapaan itteni nyt granaatilla, jos sä et tuu. Kerro nyt, että mä boostan kerran sitten. Mulla on vähän tunne siitä, että tämä yritys ei mene pitkälle ennen kuin joku kuolee. No ei mene, ja sen jälkeen mä lopetan täysin. Mä en vittu jaksa sitä vitun paskaa. Joo, no se tuppi läpi. Ja sitten kuten aikaisemmin sanoin, niin nyt on taas vuorossa tää vitun lagi se tuppi. Että saan taas pari klippiä siitä hauskoista lageista, mitä siinä tulee. No ei oo kyllä kovin hauskaa. Näkyy, että oot paikallaan. Okei, helikopteri vettää maassa täällä. Mitä? Mitä vittua täällä tapahtuu? Perä!
Joo. Vittu, mä otin damaakin tuossa, mä ajattelin, että lagaako näin vai ei. Yhtäkkiä ollaan täällä. Mitä vittua tässä tapahtuu tässä vittu videopi... Joo! Vitutaan romuun. Joo, no nythän tässä on Kutskene jo menossa. Se tuppi vejetty, että tähän ei voi enää mitenkään kusta, eihän. I'm taking over. Get your bitches ready. Jolse left. Vahingossa. Inuikka. Oliko feilöt? Ei. Tuli. Joo, ei tuli. Jumalauta. Mitä alusta jonne. Koko vitun setuppi. Siis sehän jonne, loppuja. Mitä vittua, en mä kuulosta mitään. Et niin, ei siis koko homma alusta, mutta me pitää vetää tämän saman vitun paskasetuppi uudestaan. Ei lue säännössä. Mm. Onko se kielletty ottaa virikantte? Lukee säännössä. Se lukee itse. Se on tatuoituna mun vasempaa kiveeksi. Ne laita kuvaa heti. Joo, laita. Ai saatana. Elikkä saisi tatuoinnin kiveekseen ihan oikein. Okay, ihan normi. Joku määrämän varmaan oikeesti ottaa. Kuvittele, jollakin on tatuoitu, että se on kyrvässä niinku liekit siinä passi. Vittu, mutta niillähän pitää olla erektiossa se, että ne pystyy varmaan tatuoimaan. Miten ne vittu pystyy? Mene ottaa armo tai Viagra, kun eikä ne nyt vittu vielä hakkaa tattia siellä vittu. Aina pikku vittu runkkaustauko siinä, että pysyy varmasti. Ei jumala, ei tuo noru. Et sä voi vaan, voi kyrpaa ottaa tuon, en mä koskaan aata. Varmasti, tai varmasti joku on ottanut. Kyllähän niitä ihmisiä. No ihan, joo, joku ihan vitun se kohta. Ois se kyllä aika pädäs vittu liekit syrvässä, jos miettii. Ne, vitun liekit. Kuka näitä tuunaa? Kuka niitä tuunaa? Kuka on silleen, että nyt on cool? Oho, ei liivan. Se oli muuten legit jostain 4 sekunnista kiinni äsken. No ei varmaan siitä. Joo, ja unohin mainita, niin Pera hostas nytten nämä heistit. Ja mä oon hostannut ennen, mutta Pera ei oo ennen hostannut. Eli siinä tuli pari negatiivista pitun puolta. Eli niitä Kutskeneja ei voinut skipata, ei niin justiisa, mutta nyt kun me saatiin tää Prison Break läpi, niin meidän piti ottaa 45 minuuttia ennen kuin me päästään Seuki Heistiin. No mutta onneksi me saatiin vähän tekemistä siihen. Käytiin vähän reissein. Njau! Ei vittu! Tukana siihen törmäsi. Keinere! Sitten käytiin vähän leffas. Mitä sä tapahtuu? Kyllä tänne lobotoni Luigi! Luigi kuollu! Ei! No, sitten päästiin vittu viimein meidän veriviholliseen, eli Human Lapsereidin pariin taas. Ollaan asetella etiöpä. Viimeinen mätä muna! Ui, saatana ne voi lähetä. Se on joku kolaro, niin se on mätä, mutta mä voin sen sanoa. Tai sitten se on meikä, kun se mä tulin viimeisen. Jaa. Miten se kaveri? Noni, ollaanko me... Mitä? Jaa. Mitä tapahtuu? Mitä helvettä? Edeä oli vaan kompromi. Returnata suunnalla. Mitä tuli? Luukka, no Jupe lähti, eikö Jonne lähti johonkin. What? Tehdäänkö silleen, että Jupe ja Emil ampuu tuonne niinku eestä. Mä hojan ton sivukujan ja Jonne hoita ton peräkujan tuolla. Ja kuka ampuu? Eikö mä en näe oikein sinne. Vitu Jupe. Siis ampuko et joku? Jupe ampu taas jotakin. Siville ampuu. No niin, ihan vitun kivaa. Joo, se tuppi jälleen läpi joo. Näinhän se on joo. Joku menee ton toisen kyytiin jo. Ja Emil viimeisenä täällä. No niin, äkkiä joku jupe. Mä menen tähän paremmakin. Mä menen. Hop!
Janne tuli. Hop! Aja Eemelin päältä. Hop! Eemelin päältä. Ja tuu tähän. Hyppä. Nyt aja vielä hyppä. Mitä vittu? Pakita. Elä vittu. Nyt äkkiä. Pakita. Päästä. No kun mä laitan vittu. Pakita. Tet. Hyppä. Ei mitään nää tee. Ei vaan. Selkää. Aja. Nyt äkkiä kyytiin. Ota vitun helikopteri tää vipuja tulee. Tule äkkiä kyytiin. Joo, se tuu pieleen läpi joo. Näinhän se on joo. Mitä vittua keskellä motaria törmää johonkin näkymättömään vaan. Ja meikä ekana, of course. Meikä, oho. Siinä meni armo, vittu. Kaatui tuossa alaan, mä en saanut armo. Ja perää ohi tossa. Ja se on personal vehicle destroy. Ui saatana, uiku käytiin. Ja ekana veneessä. Ei ja ollut. Voinko hypätä ulos? No älä mielellään, pysy vaan ilmassa. Ei saakeli. Joo, elää. Mä vaan hyppää ulos. Okei, etuperin voltti tähän. Jeps. Tee silleen, että ajat päärinpäin ja sitten siitä lähdetään tätä volttia. Mitä? Ei jumalauta. Miten on vittu mahdollista? Ei, kuunnelkaa. Mä nousin hydrasta ulos, niin se vaan räjähti. Tuossa ei ole mitään järkiä. Kuolin. Ja mulla ei ollut klipit päällä. Mitä vittua? Siis mä oikeesti, tuossa ei ole mitään järkeä. Mä vaan kävelin ulos hydrasta ihan normaali. Sitten se vaan räjähti. Tuossa ei ole mitään järkeä. Kustinko me just vittu klitsille tää vitun paska? No vittu, yksihän se jälleen meni ja joo. Pistäkäähän peukkua, jos haluatte lisää ja joo. Vielä me tätä yritetään, että tulleehan tätä vielä YouTube, että joo. No niin, katsellaan, heippa.